Tässä on tämmönen, että tää laskuvarjo on tuolla eessä kiinni. Sitten siinä on tää neopreenipussi olut samassa hakassa kiinni. Sitten tämmönen tietty linkki tohon noin ja tommonen sokkeli. Joo. Niin pussikon kiinni. Joo, kyllä. Ja se laskuvarjo lähtee tuolta pussista sitten. Ja pussi jää kiinni kopteriin. Katsotaan miten pelittää. No niin, oluen tiputus. Testi numero 5. No niin. Varmaan tarvitaan. Mä haluan mennä alas. Tarvitaan urhea vapaaehtoinen. Pistetään testiin. No, ei se hirveästi näytä kuohuvaa. Loistavaa.